Jotenka aloitetaan luokasta yksi palkintojen jako ja tästä mennään sitten kertalaakista kaikki luokat, mitä vaan ajettu on. Eli luokassa yksi ja nopeimmat tänään Aire Piironen Lahden UA sekä Kartturina Jukka Jämsen Jyväskylän UA. Ja pokaali niin ikään. Renautti kulki tänään hyvin ja ei muuta kuin palkinto pallille. Ja palkintotyttöä saa totta kai käpälöidä. Ja toisena tänään Keski-Karjalan UA Tomi Uuttunen Kartturinaan Janne Koskinen Hämeenkyrön UA. Kolmas Timo Karhinen Keski-Karjalan UA ja Essi Hostikka Lappeenrannan UA. Ja vielä neljänsille palkinto myöskin Valkelan UA Saku Tiainen Jenna Palohalme. Ja nelosille vielä pokaalit ja sitten kauniit hymyt kameralle. Kauniit hymyt. No joo, menkö. Kiitoksia ja siinä oli luokka ykkönen. Neljäs nopeus tänään. Siirrytään luokkaan kaksi. Ja luokassa kaksi palkitaan kaksi nopeinta. Ja nopein tänään Volkswagen Pololla Janne Luhtanen Lohjan UA. Ja Jouni Laine, niin ikään Lohjan UA kartturina. Kyllä, on pakko mennä. Pakko on mennä podiumille. Luuletko, että Räikkönenkään haluaa mennä sinne oikeasti? Kakkosena tänään Etelä-Pohjanmaan UA Markus Latvanen, kartturinainen Juho Lammi, Autoliitto Härmä. Noin, ja vielä kerran kakkosluokan kahdelle nopeammalle autokunnalle. Aplodit! Kiitoksia herrat. Ja siirrytään luokkaan kolme, jossa palkitaan kaksi nopeinta autokuntaa. Luokassa kolme nopeimmat tänään. Lauri Pellonpää, Alavuuden UA ja kartturina Janne Siirilä, Pohjois-Hämeen urheiluautoilija. Luokka kakkosen ykkönen on siellä yksi väärä pokaali, jotenka voidaan vaihtaa se täällä myöskin vielä oikeaan. No hoidetaan palkinnot ja sieltä katso saadaan vaihto suoritettua. Sitä pokaalirouva kun pääsee halailemaan niin paljon, niin menee pokaalitkin väärään järjestykseen. Ja luokassa kolme tänään kakkoseksi Pasi Puustinen, Lapinlahden autourheilijat sekä Ville Karjalainen, Jyväskylän urheiluautoilija. Ja luokan kolme nopeimmat autokunnat vielä kerran aplodit heille. Siirrytään luokkaan neljä, jossa palkitaan kuusi nopeinta tahtia tänään. Luokassa neljä pitivät Toni Belling Orimattilan UA ja kartturina Timo Peltonen Mäntsälän moottorikerho.
Ja kovasti pistivät kampoihin Jaakko Tulla, Laukaan moottorimiehet ja kartturina Jani Laaksonen Turun UA. Tulla Laaksonen tänään siis toiseksi nopeinta tahtia luokassa 4. Ja luokassa 4 kolmansia tänään Henrik Koverola, Haminan UA, kartturina Sami Profors, Valkealan UA. Luokassa 4 neljänsiä tänään Toni Jalava ja Tomi Janger Full Team. Luokassa 4 viidensiä tänään Matias Oksanen Hankasalmen UA ja Ari-Pekka Siekkinen niin ikään Hankasalmen UA. Ja vielä palkitaan 6. nopein tänään luokassa 4. Mikko Laitinen, Lohjan UA ja Kristian Kärpänen, Mäntsälän moottorikerho. Tiukkaa oli tänään taisto tässä luokassa. Ja vielä kerran aplodit 6. nopeammalle autokunnalle. Luokassa 4. Siirrytään luokkaan 5. Siellä palkitaan nopein autokunta. Nopein tänään Jari Puntanen ja Juha-Pekka Suuronen Hankasalmen UA. Ja pakko mennä podiumin kautta, vaikka muita ei palkitakaan, niin saadaan medialle ja vuosikirjoihin hienot kuvat. Noin. Ja vielä kerran aplodit. Noin. Ja luokkaan 6. Luokassa 6 palkitaan 4 nopeinta autokuntaa. Ja luokassa 6 nopeinta tahtia tänään pitivät Niklas Heino, Kouvolan seudun autourheilijat ja Ari-Matti Rikkinen, Lappeenrannan Rally Team. Luokassa 6 kakkosia tänään Petteri Jappinen, Marko Räty, Riihimäen UA. Luokassa 6 kolmansia tänään Riku Ristilä, Joonas Lehtola, Laihan UA. Ja luokassa 4 neljänneksi nopein autokunta tänään Tommi Halman, Henri Huittinen, Koillis-Savon UA. Ja Halman Huittinen, oliko paikalla? Mikäli ei, niin toimitetaan palkinnot ja aplodit vielä kerran näille 3 nopeammalle autokunnalle. Siinä siis luokka 6 ja sujuvasti eteenpäin ilman sen kummempia välihuomautuksia. Luokka 7 palkitaan nopein autokunta tänään Nissan Almeralla Juha Karkia, Orimattilan UA-kartturina Petri Kivio ja Valkealan UA. Ja pitää mennä palkintopallin kautta, sen takia tätä ajetaan. Ja aplodit vielä herroille. Nyt on kuvat takareunukselle laitettavaksi. Ja luokassa 8 palkitaan nopein autokunta. Luokassa 8 nopeinta tahtia tänään Jere Paananen ja Simo Sällinen Konginkankaan UA.
ja korkeimman jakkaran kautta. Noin. Ja aplodit vielä kerran. Tuon 8 nopeimmille. Ja luokassa 9 palkitaan niin ikään nopein autokunta. Ja nopeinta tahtia tänään pitivät Etelä-Pohjanmaan UA:n Sanna-Kaisa Tiilikka ja Jussi-Pekka Tiilikka. Tallipäällikkö kävi noutamassa vaan. No mutta aplodit toimivalle tallipäällikölle. Vai manageri, agentti. Ja mikäli meikäläisen paperit pitävät paikkaansa, niin olisi seuraavaksi luokka 11. Onko palkintojen jakaja samaa mieltä? Luokassa 11 nopein autokunta palkitaan ja nopeinta tahtia pitivät Väksyn UA:n Esa Vuorio ja Arto Lampinen Ford Escortilla. Kyllä on pakko. Muuten otetaan pokaalit pois. Niin, jos sinne pääsee, se on. Ja aplodit herroille. Escort RS 2-tonninen piti hyvää vauhtia. Ja luokka 13. Ja siellä palkitaan nopein autokunta. Ja nopeinta tahtia piti Jarkko Sihmo Tullan UA ja Mika Makkonen Nokian UA. Ja pallin kautta niin sanotusti. Ja aplodit vielä. Ja luokkaan 15 palkitaan kolme nopeinta autokuntaa. Nopeimmat tänään Markus Hassinen Hyvinkään UA, Karttulina Keski-Karjalan UA, Harri Poljonen. Eikö ne kattoo kaikki tuota Kanal Plussalta tätä? Kakkosia tänään Taro Latvanen, Historic Rally Club Finland, kartturinaan Sami Latvanen, Mäntyharjun moottorikerho. Ja kolmansia Markku Rainamo, Jyväskylän UA, kartturina Jukka Vihtalahti, Historic Rally Club Finland. Ja vielä kerran aplodit nyt sitten kolmelle nopeammalle luokassa 15. Ja siirrytään luokkaan 17. Heinolan UA:n Vilppu Kokko, Pertti Kousa, nopeampia tänään luokassa 17. Ei muuta kuin jakkaralle. Pokaalit käteen, kädet ilmaan. Ei siihen isoja hedelmiä pulhoon mahdu, mutta jotain pientä kuitenkin. Ja mediaa on paikalla ja noin, aplodit ilman erillistä käskyä. Ja luokka 19 palkitaan kolme nopeinta. Ja nopeinta tahtia tänään Honda Civicillä. Jarkko Savolainen Heinolan UA ja Tomi Minkkinen kartturina Haminan UA. Ja luokassa 19 toisiksi nopeimmat tänään Jori Nousiainen, Lapinlahden autourheilijat ja Tero Rönnemaa, Raision UA. Ja kolmansia tänään Teemu Mäkelä, MHJ RT ja Jussi Lemettilä, Haminan UA. Thank you.
Ja vielä kerran aplodit kolmelle nopeammalle autokunnalle luokassa 19. Ja vielä yksi luokka jäljellä, luokka 20. Palkitaan nopein autokunta. Škoda Fabialla tänään Teemu Asunmaa, Alavuuden UA, kartturinaan Antti Haapala KR-tiim. Ja siitä vielä aplodit. Ja näin on palkintoja, joka saatu päätökseen, ja kellokaan ei ole kuin vähän yli päälle 8, niin ehditään vielä ilta saunaankin. Kiitoksia kaikille osallistujille, kiitoksia talkoolaisille ja kaikille muille yhteistyötahoille, jotka olette mahdollistaneet tämän kilpailun näkemisiin jälleen ensi kerralla. Kiitos.